Tervetuloa Simo Sepulisen ruokailun ohjelmaan. Ja sitä, että nyt olisi kopaantua hermeä, vihaisesti C-vitamiini, tärkeä ihmistä, pystytään fiiliksi ja pystytään fiiliksi vaikuttaa C-vitamiini. Ja sitten se, että muutenkin se pystytään aivasti, jos on nuhaa tai flunssat, C-vitamiini pystytään pois, pitää sen pois päältä. Että sitten periaatteessa kaikkea tunnetaan, esimerkiksi niin banaani, ja sitten leikkaa sen kahtiin, se pystyy patsekaan se. Ja sitten se peistet, mutta kun se tarpeeksi makeuttuu, niin se pystyy lisää siihen vaikka appelsiin. Ja sitten se appelsiin, se pystyy sokeria ja sen verran, että se pystyy. Siihen se on. Siihen se tarvitsee sitä laittaa. Se mopola on mahdottomia mennä mopolla. Se riittää se monesti, että se pystyy. Se ihan riippuu sitten määrästä, niin se syöt, vaan syö sitä, eikö vaan eksä syö sitä. Ja jos sä syöt sen aamun, se jopa timiamia. Timiamin sekaan sitten. Ja se saa riittävästi sen timiä, mutta se pystyy siihen, että sitä lämmität sen, että teet sinne paljon suurusta, tämä paljon suurustusaine, sitten suurusta ne pyörität hyvin sekaisin, ja se kuumassa hellassa tuli. Ja se on aamussa se ihan hyvä, että sä pääset koko ilmasta. Ja sitten kanssa mennä sitten, koska mennä vaikka panukakon päällä, tai sitten setsuurita panukakon päällä. Se törsi merkitystä.